Pesäpalloliiton toiminnanjohtaja Arto Ojaniemi. Pesäpallo täyttää tänä vuonna 80 vuotta juhlavuosi. Mitä juhlavuosi pitää sisällä ja mikä se merkitys on pesäpallolle? No, pesäpallon juhlavuosi tietysti pitää sisällään paljon tapahtumia, joita normaalivuotena ei ole. Ja meillä on aika merkittäviä juttuja ollut. Kunniakalleria avattu, nimettiin 20 ensimmäistä ansioittunutta pelaajaa sinne. Näkyy myös sillä tavalla, että noin viikon kuluttua pelataan kierros, jossa Helsingin olympiakisojen 60-vuotista historiaa, eli pesäpallo on ollut ainoa kerran silloin mukana, kunnioitetaan sillä tavalla, että miesten ykköspesiksi ja superpesiksi on jokeripelailla paidat päällä. Ja totta kai olympiakisojen pelipaita siis päällä. Mutta totta kai myös paljon muita tapahtumia. Täällä järjestettiin nyt Itälän yhteydessä juhlava lippukulkua, joka oli aivan upea tapahtuma. Ja paljon muita tapahtumia. Eli me ollaan kyllä juhlavuoden teemalla niin käytännössä koko pesäpallon kesässä mukana. Ja aina syksyyn asti. Juhlathan huipentuu sitten päätöskaalaan marraskuun 24. päivä. Missä päätöskaala pidetään ja mitä se pitää sisällään? Jyväskylässä, ja siellä on totta kai juhlaillalliset, juhlapuheet ja sitten muutama erittäin merkittävä huomionosoitus. Ja sitten iltapileet päälle, saa näissä taadittaa porukan niin kuin sitten 91. vuodelle. Täällä Sotkamossa nyt tämä Itälänsi-tapahtuma ja sen perään heti Tenava-leiri. Mikä merkitys pesäpallolle ja Sotkamon alueelle? Varmasti iso. Se näkyy Sotkamon katukuvassa. On näkynyt jo viime viikon kuluvan viikon puolivälistä saakka ja näkyy vielä koko ensi viikon. Se on tuolla katukuvassa, se on aivan upeeta. Totta kai Sotkamohan on paikkakuntana sellainen, että täällä on kesäaikaa muutenkin paljon turisteja. Mutta että nyt kun nämä Tenavat pyörii täällä niin viikon verran, niin se näkyy varmasti. Ja tämä Itälänsi muuten. Ja Sotkamohan on paikkana, niin eihän tämän parempaa oikeastaan niin kuin fasiliteeteiltä voi olla järjestää tällaisia tapahtumia. Ja minusta tämä on erittäin hyvä idea vielä, että tämä Itälänen päätteeksi on leiri. Se on tuonut tänne paljon ihmisiä ja se näkyy kyllä katukuvassa. Selvä, kiitoksia. Kiitos.